Ihmisen liha on turmeltunut. Se turmeltui syntiin lankeemuksessa täydellisesti. Siksi minä vetoan teihin, nuoret. Pysykää uskomassa. Sillä se, mitä maailma tarjoaa, se on petollista. Ja se, mitä mä haluan tuntea ja tietää nämä asioita. Lähden muka kaupunkiin katsoa maailmaa. Kaksi jättää alkoholia. Pieni kosketus. Piruhi koko käy. Mä oon matkalla helvettiin vai? Maailman petollinen paikka. Se vie heikko sielu sen mukanaan kadotukseen. Ikuisiksi ajoiksi. Saillaanko? Miltä se tuntuu? Pahalta se tuntuu. Oma lapsi palaa helvetin liekeissä ikuisessa kadotuksessa. Dome Karukosken elokuva. Kielletty hedelmä. Elokuvateatterissa 13. helmikuuta kautta maan. Kutsulla kotiin ja neitsi on naimisiin.